Mä oon Hanna ja mä oon 23-vuotias ja asun Helsingissä. Mä teen tällä hetkellä keikkatöitä pääpainoisesti niin kuin viikonloppuisin. Keikkailen ton Dazzling Ladies-ryhmän kanssa. Ja opiskelut mulla on vaiheessa ja mä oon ajatellut jatkaa niitä tässä syksyllä. Ehkä nyt tässä viimeisin, mikä tuli ensimmäisenä mieleen, niin oli meidän keikkareissusta, mikä oli nyt tuossa viikonloppuna ja me vaihdettiin kuskia. Meillä on sitten semmoinen vähän uudemmallinen auto, että siitä painetaan se auto päälle vaan sitä napista. Ja mä en sitten saanut sitä päälle ja mulle sanottiin, että no sä painat sitä kaasua, älä paina kaasua. Ja sitten seuraava oli se, kun mä yritin lähteä siitä, niin sitten mä ihmettelin, että miksi tää piippaa. Ja sitten mulla oli käsijarru kanssa päällä. Mutta mä oon oikeasti ihan hyvä kuski. Mä rakastan Mersui. Se on nyt tämänhetkinen kyllä tämmönen suosikki.